Hyvää päivää. Minä olen Jarski, ja minulla on huonoja uutisia. Mun reisi repes. Niinku näin. Repes tosta noin. Tää vasen reisi. Tämä näin. Tää on helvetin kipeä. Sattuu ihan vitusti, kun nosteleekin ja silleen vittu. Ja nyt mä aion kertoa, mistä se tuli ja miksi. Jotka on nähnyt sen talvisessarit maitopurkiskeittiin videoon. Siinä lopussa mä droppaan sieltä tikkaita siinä talouta. Wow. Varmaan kuin 3 metrin droppi suunnilleen. Mäpä näytän nyt sen teille, niin tässä se tulee. Juu, siinä te näitte sen, että oli, video näyttää aika pienen dropin, mutta oikeassa oli just joku 3 metriä tyyli suoraan sen lumihankkeen dekin päälle. Et ihan eikä mä ajattelin, että mä hyppään sieltä talon katolta. Siis mä menin sen lähemmäs, niin katsoin, että vittu, ei tuu onnistusta. Mä kiipesin vähän yli puoleen väliin suunnilleen, suurin piirtein. Sitten mä siellä katoin. Saatana, vittu, en mä tästä uskalla hypäs. Meni vähän alemmas ja sit katoin, joku 3 metriä tyyliä, että joo, tästä vaan sit. Kun Joni pisti kuvaamaan ja sit hyppäsin siellä. Sit mä tipuin siis, niin mikki vähän on edessä. Tipuin sit silleen, kun sit ei ollut oikeastaan mitään mielessä siinä pudotuksen aikana. Sit tippui, niin sit tung, pamahti sen maahan, niin sit oli just joku millisekunnin ajan silleen, että ei vittu, mulla on jaloista tuntua, ei vittu, että saatana. Sit heti oli silleen, että ei tuntunut missään. Sit ajattelin, että perkele, mennään uudestaan. Sit nousin ylös. Sit oli silleen, että oi vittu. Sit tuntui sellaista painetta täällä jaloissa molemmissa. Se oli koko loppupäivä silleen ihme fiilis. Sit 3 päivää oli nää jalat kipeät. Ihan vitun kipeät. Sit ne parani, että nyt siitä on vähän yli viikko siitä videon teosta. Ja niin vähän yli viikko ja sitten eilen mä kävin skeittaamassa, testaan uusia trukkeja, niin rupesin skeittaa. Vittu, heti rupesi sattua taas tää reite, ja mä ajattelin, että ei vittu, tää on revennyt, saatana. Sit nyt tää on tänään ollut ihan saatanan kipeä eilen, että hyvä, että jaksaa jalkaa nostaa ylöspäin. Saatana, vituttaa tällaiset paskalihakset. Vanhaks tulossa, saatana, kun ei paikat kestä enää. Toivottavasti tää paranee nopeasti. Ja sen ensi viikon pääsin taas skeittaamaan ja riahumaan. Täytyy vähän ottaa iisimmin alukset. Sitten kesällä vähän vetää hurjempia trikkejä ja muuta paskasettia. Tää oli mun reiden repeäminen eli revähtämisen story. Mitä sanon, moro? Mereen.